Ymmärsin jo lapsena, että kaikilla ei ole mahdollisuutta elää yhdenvertaisessa asemassa ja saada apua silloin, kun omat voimat eivät siihen enää riitä. Ymmärsin, ettemme voi koskaan elää vapaina niin kauan kuin hyvinvointivaltio ei toimi. Toivoa ja kaikkien hyvinvointia edistävää tulevaisuutta tarvitaan nyt enemmän kuin koskaan. En halua olla enää päätöstenteon kohde, vaan aktiivinen ja sinnikäs päättäjä, joka antaa äänen vaiennetuille. Aliarvoit voimani, minä pärjään kyllä.